Tulee perässä. Oi vittu. Tää oli sinulle kumppinen. Siinä oli se tullut. Siellä se tuli. Tulluiko se tänne? En tiedä, meidän perässä se ainakin ristiksestä tuli. Vittu se kierrettiin siitä tänne. Mä sanoin, että se on ollut ajeilla, niin nyt se tullut. Oho, ämpö. Tää on laittu kartalla. Se? Korttia varmaan. Tää on 4 piikkiä. Otetaan papereita kahtelemaan. Kelmishommat on nyt lopietteen, mitä tuossa ei harrastettu Moskova. Tarvitse rekisteriä. Videokuvat katsotaan, onko samat jampat jo. Sitten lyödään kaikille ajokieltä. Jaha. Onko se levy? Jaha. Että keulumishommat ja muut loppuu. Joo. Onko asia selvä? Onhan se. Kyllä. Onko selvä sulle? Kyllä. Onko Kotarin miehelle homma selvä? Kyllä. Joo. Sitten ruvetaan purkamaan. Aivan. Tää siis ikinä tarkoittaa. Kieliä. Harjoitus. Iltaa. Etkö työ kerennyt mitään katselemaan? Ei oikeastaan vielä mitään. No minä otan sitten seuraavan. Tästä on. On puhkille. Täällä se katsoo Pyörälle tätä. papereita. Tässä on paperia. Ne on tuolla. Mikä se oli tuota? No olisiko toisaalta? Tässä on kaikki paperit. Koko pyöräkaava. On se vielä totta mulle. Ei nyt voisi kahdella puhuttu Tapahtuisi varoitus poistettu ylimistä kelatan merkintä oli korkeassa. Aika tänne. Siellä on nämäkin hyväksyttävä, kun tässä on kova. Niin nämä on ne moottoripropeet. Niin on. Tuo on alkupuolella. Joo. Onko innokas keolimaan vai mitenkä siinä? Joskus tullilla oli. Se on sallittua. Pitää muistaa, että ei tien kieltä. Ja sitten jos tulee vaurioita, niin pitää olla korjattuna. Se minun mielestä se levy. Tuo ei ole tehty tussilla. Tai siis sehän ei se on muuttu. Jos laittaa tussilla, niin ei ainakaan tulisi sen tautta pyssäältä ja katsoa, että mikä kiinni. Sitä ei. Eikä se ei ränkästä, mutta ei voi ottaa. Pitää sitä vähän tussa. Niin. Mikä? Jarro. Mitä on tuo jalka? Sillä puolella. Joo. Onko sulla ne liikut toimii jo? Ja toiset. Joo. Ja näkeehän se esti, jos se rele toimii, niin sen takana menee. En tiedä mistä vaan. Niin se ei toimi tuo mittari. Sen takia tuo näkee jokin varoitusvaloa. Niinpä niin. Vähän se alkuperään, mutta sitten se pitää muodostaa. Kyllä. Joo. Siinäkin pitäis vielä olla pinnäs. Vielä vähän. Täällä on hyvä voi. Tai sitten, Onko tuo putki vai? ruutot taas, että tuo siinä on vakioputki, tähän on vajettu riitit, että sitten voi olla sinä suhtaan. Laita siihen vakioputki tai sitä vastaan. Putki vaihtaminen ja kurin poistaminen, niin sitten A2-kortti kuukausi käykeä ja 2 pätää. Sitten on ruvettu katsomaan Ei saa kuitenkaan vaattaa.
näitä, niin onko tuo vakio? Hiilikuituteippi. Ei siinä muuta niin. Vien on tuo oikein. Tää on pysty hiilikuituteippi. Hämää. No niin, se pitää tehdä. Tää pitääkin tuulata. Kuka sitä nyt vakiolla? Terve. Tästä hommasta pitää tehdä mielessä täällä tuolla. Joo. Tämä kyllä heiluu aika paljon. Heiluuhan se kun Joo. ei ollut Niin. Joo. Täältä on No niinpä. puuttuu ruuvit ja niitä ei saa paikalla. Se ei saa olla tämmöistä. Se heiluu. Sitä se ei. Silloin se ottaa selkeästi juo. Tällaista kun tekee näin, niin se ei ole loppuun. Se ajuussa suhteellisen. Tällä kertaa pelkästään. Se on järeistä, jos ei ole liikiruottelussa, niin vähän päälle. Pitää pistää kunnolla tämäkin. Kyllä. Tuolla hatussa. Niin, tänä illa. Joo. Tämä illa ei ole näin, mutta huomenna ei liikenteeseen. Eikä paljon tuota karmista on vielä Te tuut siis tuolla aamuna korjaa. Haherää. Onko teillä illaksi suunnitelmia? Uskot se vielä äkkiä? Samalla kylällä pyörii. Yhdeksän hakkuus lähtemään Onko teillä kylällä paljon porukkaa? Joo, riittävästi. Enemmän kuin yleensä. Se on ketään aloittaa. Alakuillasta tuli pari soitto hälytyskeskuksen, että vähän rälleemisen puolella. Vaikka tekehän malttoa, että vaikka sillä kaverit ajoilla olisi niin ei näin ihan olemaan. Niin, oli. Joo, niin jos me käytiin sillä Turussa Rautilla. Taas näkin on kalapa. Joo. Tää on. Kyllä ei jää. Ja sitten se kuuluu se. Ja huomenna on Tuossapa nuo, sinne tuli kotinäksyjä. Aiku rauhallista iltaa. Oulupikka, minä kotiin. Sinänsä aika epi. Onneksi ei Mitä sulla? Sama mies. Niin. Ei muuta kuin hyvää illan jatkoa. Joo. Mäkinähän tässä ollaan menossa. Joo. Tuolla tullaan nuo kaverit äkkiä jo. Katot. Samat